Hei ihmiset, tänään meikäpoika pelaa vähän Bed Warsia Minecraftissa. Tilaa kanava tai pikkuruisia muumipeikkoja tulee kiipeilemään sinun kiveksissä. Mennään ekana hakemaan timuja tosta saarelta. Ootetaan nyt, että tohon tulee vielä yksi. Nyt ostetaan miekka ja pari palikkaa. Hän oli niin huono, että hän varmaan käy suihkussa, käyttää deodoranttia ja on jopa töissä. Minäkin käytän deodoranttia ja käyn suihkussa, mutta en käy töissä, koska tyhmä Tokmannin työntekijä ei hyväksynyt mun kesätyöhakemusta, vaikka mulla oli ennen kokemusta ruokakaupassa. Käydään nyt nopea pöllimässä sen raudat. Mitä ihmettä, sillä oli vaan 13 rautaa, ei ois pitänyt tulla. Otetaan muuten vielä 5 timu, niin voi päivittää generaattorin. Parannetaanpa vielä nopea tän sängyn suojausta, myös teidänkin pitää muistaa käyttää suojausta sängyssä. Onpas täällä paljon smaragdeja, näillä saa vaikka mitä. Kukas se täällä on, hakataan tää poika. Huijui, ei sittenkään, sillä on panssarit. Estetään sitä pääsemästä tänne. Voihan tummaneekeri, nyt mä menetin mun kaikki smaragdit. Ei, sieltä se nyt myös tulee hyökkäämään. Ihan sama, mä ostan rautapanssarit ja miekan, niin mä voitan sen. Se tyhmä idiootti näköjään ite käveli rotkoo. Sen vammaisen apinan takia mun pitää hakea uut smaragdit. No niin, seiltä se retardi taas tulee. Ei jaksa mennä hakemaan sitä tyyppiä, mä meen kotiin. Oi, sillä on kyllä hikiset kivekset. Ei
haittaa on parempi, enkä ees hikoile yhtään. Ei tätä kukaan jaksa kattoo, mä nopeutan tän. Hyi väärän värinen villa, pois tästä. Mennään nyt tappaa se oranssi, kun se homo on koko ajan hyökänni muhun. Voi rutto, sieltä se punanahka tuli ja rikkoo mun sängyn. Christopher Columbus hyökkäs niihin ihan syystä. Ihan sama, se lähti karkuun, rikotaan sen homan sänky. Ei ku ostetaan vielä sittenkin kaupasta jotakin. Pitää järjestää tavaraluettelo, tää näyttää kusiselta nyt. Mennään tappaa se punanahka, niin siitä ei tuu enää harmia. Katoppas, tuolla se on. Oho, sen sänky oli jo rikki. Vihdoin tää punanahka delas. Nyt vaan pitää tappaa oranssi, niin mä voitan. Mitä tummaa? Tästä taisi tulla parempi, varmaan anto ohjaimen isoveljelle. Voi eitä antaa turpaa, pitää syödä omppu. Voi rutto, miksi sen piti estää mut? Voihan tummaiho, en mä oikeesti jääni tähän jumiin. Vai että taas koittaa estää mut. Jippii, meikäpoika voitti. Nyt kyllä pitää hitata emote. Video loppu, tilaa kanava tai penis viisas tulee yöllä sun kotiin.